Rakenteethan on tietyssä mielessä syntyneet tai niitä on synnytetty tiettynä aikana ja tiettyä tarkoitusta varten. Ja kyllä aina silloin täällä on hyvä sekata niiden rakenteiden tarkoituksenmukaisuutta. Siis ihan sitä, että onko se toiminta, ne periaatteet, mille toiminta rakentuu, niin onko ne tarkoituksenmukaisia tänä aikana? Tankissahan on kehitetty meidän rakenteita jatkuvasti, mutta edelleen uskon, että niissä on paljon kehittämisen varaa, koska tämän päivän opiskelijat tulee meille sellaisista oppimisympäristöistä, jossa he on tottuneet olemaan itseohjautuvampia kuin mitä ehkä meillä jotkut asiat sitten onkin täällä mahdollista. Mä oon vähän toistakymmentä vuotta tehnyt opiskeluhyvinvointitutkimusta, ja yksi keskeinen näkökulma, mikä siinä tulee esille, niin on se, että jos opiskelija tekee opiskelusuunnitelman ja myös noudattaa sitä, niin se tuottaa sitä, että hän kokee opiskelun itseään aktivoivana. Meillä on nyt 2,5 vuotta takana VIVA-hankkeessa työskentelyä ja yllättävän paljon on voinut opiskelijat tehdä enemmän kuin me odotettiinkaan. Rahoittajahan ei rahoita tätä opiskelijatyötä ja opiskelijan ohjausta, mutta opiskelijat on tehneet opinnäytetöitä yli 10 eri tasoilla, ylempiä ammattikorkeakouluun opinnäytetöitä, sairaanhoitaja, terveydenhoitaja, kätilö opinnäytetöitä ja kehittämistehtäviä ja erittäin paljon projektiopintoja, kymmeniä opintopisteitä, satoja todennäköisesti, en ole ehtinyt vielä laskemaan, mutta hyvin paljon on. Ja he on tulleet sinne vapaaehtoisesti ja heidän työ on ikään kuin vapaaehtoistyötä projektille. Opinnäytetöissä se tarkoittaa sitä, että me ollaan se työelämäyhteys, mitä opiskelijoiden opinnäytetöissä vaaditaan. Ei varmasti ole olemassa mitään yhtä ainoaa toimintaa, mitä opiskelijat voi tehdä. Ehkä olisi hyvä miettiä sitä, että mistä hankkeissa on kysymys. Hankkeet ovat periaatteessa projekteja ja erityisesti hankkeet ovat sellaisia projekteja, joissa pyritään ne kehittämään ja uusia asioita ja tutkimaan asioita. Ja silloin tietysti se, että mitä opiskelija voi hankkeissa tehdä, niin liittyy tosi usein tutkimiseen ja kehittämiseen. Esimerkiksi opiskelijat voivat tehdä pieniä tutkimuksia, he voivat tehdä haastattelututkimuksia, kysytutkimuksia, benchmarkingeja. Sitten opiskelijat voivat tehdä myös hankkeiden viestintää ja markkinointia. He voivat tehdä käytännön sovelluksia ja he voivat tehdä esimerkiksi hankkeisiin liittyviä tapahtumia. Mutta kaikki se, mitä opiskelijat voivat tehdä hankkeissa, niin riippuu tietysti siitä, että mistä juuri tässä hankkeessa, tässä projektissa on kysymys. Meidän opiskelijat on nykyään myös opiskelujen aikana työpaikoilla ja opiskelun lisäksi tekevät töitä, ovat projekteissa ja hankkeissa. Ja tietenkin meidän talon kannalta on tärkeää se, että se osaaminen, mikä siellä kertyy, niin voidaan tunnistaa ja tunnustaa. Ei me esimerkiksi koko opinnäytetyötä hankkeessa tarvita. Me tarvitaan vain osia siitä. Ja opiskelija tekee opinnäytetyön niiden sääntöjen mukaan, mitä opinnäytetyötä tehdään. Eli se on sovittamista. Se on hetki hetkeltä sovittamista se yhteistyö. Hankkeissa olevissa projekteissa niissä pitää aina eriksensä suunnitella se, että miten se oppiminen opiskelijoille järjestetään. Ja se on tietysti haasteellista opettajille osin, koska pitää hyvin tarkasti mennä tutkimaan sitä projektia, että mitä siellä voisi olla sellaista, mistä opiskelijat voivat oppia. Ja koska on kysymys projekteista, jotka ovat ainutkertaisia, niin näissä hankeprojekteissa ei myöskään pysytä varmistamaan aina sitä, että mikä on se lopputulos ja miten se hanke etenee ja millaisia mutkia siellä tulee matkaan. Eli joustavuutta tarvitaan. Ja sitten toki sellainen niin kuin laajempi asia on se, että opettaja on erittäin hyvä ymmärtää myös sen hankkeen tavoitteet, mitä tavoitellaan. Ja ei yksin se, että mitä opiskelijoiden tulee oppia, vaan myös se, että minkälaisia tuloksia pitäisi saada. Esimerkiksi meidän rakennusmestarikoulutuksessa työmaaprojektit on hyvä esimerkki siitä. Eli mestarimme työskentelevät työmailla ympäri Tamperetta ja me opinnollistamme ne opinnot sitten.
Opiskelijat eivät varmaankaan suhtaudu hankkeessa toimimiseen ainoastaan yhdellä tavalla, vaan toki se, että miten ne hankkeet näkevät ja kokevat, riippuu siitä, että millaisia tehtäviä he niissä tekevät ja miten mielekkäiksi he nämä hankkeet kokevat. Ehkä niin kuin yksi tärkeimmistä asioista on, että opiskelijoiden pitää oppia hankkeissa. Ja jos he kokevat, että he oppivat, ja jos he myös kokevat nämä hankkeet motivoiviksi, he pitävät niistä. Toisaalta sitten taas, jos eivät he tiedä mitään niiden merkityksestä ja eivät saa mielekkäitä ja sellaisia tehtäviä, joissa he ovat oppia, niin eivät he tietystikään pidä hankkeessa toimimisesta. Opiskelijat ovat hyvin tyytyväisiä siihen, että heidän tuotoksensa, joiden eteen on nähnyt paljon vaivaa, tulee näkyviin hankkeen tuotoksissa. Meillähän on nettisivut ja opiskelijoiden tuotokset on siellä kaiken kansan katsottavana, ja se on ehdottomasti motivoiva tekijä, että siihen tulee valtakunnalliseen levitykseen, eikä vain Teseukseen. Kun opiskelijat on saatu mukaan, niin yleensä positiivinen palaute on niin kuin ylitse vuotavaa, että he on todella innostuneita ja he saavat sieltä hyviä kokemuksia, paitsi sen sisällön, substanssin oppimisen näkökulmasta, niin myöskin sitten noin projektissa toimimisesta. Meillä on International Business-linjalla paljon perinteistä luokassa oppimista, jonka lisäksi me tehdään paljon projekteja. En ole pystynyt hyödyntämään kokemustani opintopisteiden muodossa, mutta koen silti, että ne kokemukset ovat olleet erittäin eduksi minulle oppimisessa. No, meikäläisellä tuolla pelipuolella on ollut aika omatoimista yhdessä tekemistä, että varsinaista luentoruljanssia ei ole ollut, muun muassa yhtään tenttiä ei meillä tässä toisen vuoden aikana ollut, eli kaikki ollaan todistettu näytöillä, se, mitä ollaan tehty. Meitä on hyvin vähän pakotettu istumaan vaan sen takia, että olisi luokka täyden näköinen. Että se on, jos sä osaat jotain, niin sä voit istua. Ja tarvittaessa jopa opastaa muita sit siinä, niin ollaan auttamassa. Että kyllä se osaaminen on sillä tavalla hyödynnetty. Kenenkään ei tarvitse puuduttaa takapuoltansa penkissä turhan takia. Hanke- ja projektioppimisessa hyötyä on ehdottomasti siitä, että sä pystyt oppimaan niitä asioita, mitä sun omassa työelämässä tarvitaan, nimenomaan sen käytännön kautta sieltä työstä itsestään. Koska se työ on sellainen asia, mikä opettaa sitä tekijäänsä. Ei sitä ainoastaan koulun penkiltä opi. Sen takia nämä hankkeet ja projektiopinnot on hirveän tärkeitä. Mun mielestä opintoja pitäisi mahdollisimman paljon siirtää sinne projektiopintoihin ja yhteistyössä yritysten kanssa pitäisi toimia, koska se on sitä niin kuin todellista oppia. Toki tuossa vapaudessa on se kääntöpuoli just, että saattaa olla, että vähän tuntuu jäävän sen välillä omilleen. Esimerkiksi sen on huomannut, että opettajan aika on ollut aika rajattu, että joissakin tapauksissa on ollut siellä luokkatilassa käytettävissä ihan täyden päivän, mutta joissain tapauksissa tuntuu, että potkastaa vaan käyntiin ja sitten voitte jäädä tekemään, jos haluatte. Muuten olen ollut ihan tyytyväinen täällä TAMKissa opintoihin, mutta välille olen jäänyt ehkä kaipaamaan, että olisi saanut enemmän palautetta palautetuista projekteista. Mikä meni pieleen, mikä meni hyvin. Ihan aina sitä ei ole tullut. Hieman vielä sitä tarvittavaa opastusta voisi olla, että ollaan kumminkin saatavilla, jos tulee hätä, ettei aina vaan päytä Googleen ja foorumeilla, vaikka noloistavia tietolähteitä ovatkin. No, itse olen just käynyt lukiossa tuon pitkän matikan ja sitten tulin tänne ekaa vuotta ja oli semmoinen kurssi kuin funktiot ja matriisit. Ja se oli niin kuin vanhan kertaamista vaan ja hyväksi luvuista ei oikein ollut mitään juttua. Tuntui vähän tarpeettomalta istua siellä sitten vanhoja asioita kerraten. Se ehkä mikä harmittaa on se, että näitä uusintoja, näiden kurssien uusiminen on tuntu oleva hirveän semmoinen monimutkainen operaatio. Ja jos pikkasenkin jää jostain asiasta jälkeen, niin sitten se on tämmöistä niin kuin kurssien korvaaminen on tehty hirveän haastavaksi. Opettaja on tietysti keskeinen rooli opiskelijakokemuksen muotoutumisessa, mutta opettaja ei kuitenkaan ole välttämättä se ainut henkilö. Hän saattaa olla tärkeä, mutta ei ainut, koska opiskelijaan ei voi upottaa sitä kokemusta ulkopuolelta. Ja sen takia olisi tärkeää, että opiskelijan äänelle annettaisiin tilaa, että hän saisi kertoa omista kokemuksistaan. Ja
näin ollen, kun on kysymys TAMKista, niin täällä on paljon muutakin toimintaa kuin pelkästään opettajien kanssa tapahtuvat kohtaamiset. Joten kaikki me tehtävistä, toimenkuvasta tai asemasta riippumatta saatamme olla niitä keskeisiä henkilöitä siinä, minkälainen kokemus opiskelijalle muodostuu itsestään opiskelijana, mahdollisesti tulevana työntekijänä ja tietysti TAMKin jäsenenä, TAMKin yhteisön jäsenenä.